Nyt virkataan isoäidin 4. Eli siihen tarvit siis lankaa ja virkkuukoukun. Mulla on tässä villasekoitelankaa. Tää on muistaakseni nallelankaa ja 3,5 kokoinen virkkuukoukku. Mutta ihan mielesi mukaan voit valita langan ja siihen sopivan koukun. Ja mä aloitan tämän isoäidin 4 tekemisen aina suoraan tähän aloitussilmukkaan. Eli tehdään tämmönen vetosilmukka, vetosolmu. Näin. Ja sitten sieltä koukku läpi. Ja useimmissa ohjeissa neuvotaan ensin tekemään semmoinen ketjusilmukka-lenkki, mihin aletaan sitten rakentaa sitä 4, mutta mä teen sen tosiaan suoraan tähän aloitussilmukkaan. Eli tehdään tähän nyt 3 ketjusilmukkaa, jotka korvaa 1 pylvään. Näin. Ja sitten tehdään tähän kaveriksi ne 2 pylvästä, koska tämä isoäidin 4 koostuu 3 pylvän ryhmistä. Tässä on 3 pylvästä. Ja sitten tässä ensimmäisellä kierroksella niin jokainen ketjusilmukkakohta on kulmassa. Eli me tehdään ekakierroksella jokaisen 3 pylvään jälkeen 3 ketjusilmukkaa, kun sitten niillä seuraavilla kierroksilla aina sillä pitkällä sivulla tai sivuilla olevien pylväsryhmien väliin tulee vain 1 ketjusilmukka ja kulmiin aina 3. Mutta koska ekakierroksella tässä on oikeastaan pelkästään nämä kulmat, kun 4 on vielä niin pieni, niin nyt tehdään tähän ne 3 ketjusilmukkaa. Noin. Ja sitten jatketaan taas tekemällä 3 pylvästä. Eli pylväs tehdään näin, että langan kierto lenkistä läpi, sitten vedetään sieltä lankat eteen, 2 silmukan läpi ja 2 läpi. Tuosta mun mielestä muistaa aika hyvin, että kun se vedetään aina niin kuin 2 läpi, niin sitten se pylväs rakentuu siitä. Toinen pylväs. 2 ja 2 läpi. Ja 3. pylväs. 2 läpi ja 2 läpi. Ja sitten tulee taas, tässä nyt näkee jo tämän ensimmäisen kulman, miten se alkaa muodostua. Ja nyt tulee taas toinen kulma, eli tehdään ne 3 ketjusilmukkaa. 1, 2, 3. Ja sitten taas 3 pylvän ryhmä. Ja kuten huomaatte, niin mä kuljetan tätä aloituslankaa koko ajan täällä sisällä. Eli se tavallaan samalla päätellään tänne sisään, niin sitten se päättelyhomma ei ole niin kovaa sitten lopuksi. Nyt taas, sitten tulee taas kulma, eli 3 ketjusilmukkaa. 1, 2, 3 ja taas 3 pylvästä. Eli tämä lanka pysyy täällä ton niin kuin aloitusrenkaan kanssa samassa, niin sitten päätellään sinne sisälle samalla. Ensimmäinen pylväs, toinen ja 3. Ja tässä alkaakin olla sitten jo aika lailla 4 mallia. Eli nyt mitä tästä puuttuu, niin on tämä viimeinen kulma. Ja siihen tulee myös se 3 ketjusilmukkaa. 1, 2, 3. Ja nyt kun me ollaan täällä kierroksen lopussa, niin meidän pitää saada nämä yhdistettyä sitten jotenkin tähän aloituskohtaan tuonne. Niin tehdään se niin, että laitetaan koukku täältä läpi tästä ensimmäisestä pylvästä ja vedetään lanka kerralla näiden kaikkien läpi. Eli tätä kutsutaan piilosilmukaksi. Näin. Ja nyt se on 4. Ja sitten tähän on erilaisia tapoja jatkaa tätä 4. Jotkut jatkaa sitä, menee tavallaan taaksepäin ja jatkaa tästä edellisestä kulmasta. Mutta mä tykkään mennä aina eteenpäin, niin mä
vien tämän langan noilla piilosilmukoilla tänne seuraavaan kulmaan. Eli samanlaisia, millä suljettiin tämä kierros, niin tähän tulee 3, eli jokaisen näissä edessä olevaan silmukkaan. Tuolta läpi ja lanka sitten vaan suoraan näiden kaikkien läpi näin. Niin silloin tämän koko ei kasva, vaan se on vaan tommonen niin kuin piiloreunus tuohon. Sitten toinen piilosilmukka. Ja sitten tänne kulmaan se viimeinen. Eli ihan tuolta niin kuin ton ketjusilmukkarivistön alta. Ja noin. Niin nyt me ollaan päästy siihen seuraavaan kulmaan, mikä tästä lähtien on se 4 aloituskulma. Eli kaikki uudet kierrokset alkaa tästä kulmasta. Niin sitten se pysyy siistinä se 4, kun ne alkaa samasta kulmasta. Ja sitten päättelytyökin on helppoa, kun kaikki langat on siellä kulmassa, eikä missä sattuu täällä ympäriinsä. Kun helposti isoäidin 4 virkaamisessa käy niin, että se alkaa niinku muuttua se kohta, mistä aloittaa. Ja silloin se vaikuttaa vähän siihen, että siitä ei tule niin siisti. Mutta tässä on siis ensimmäinen kierros. Jos me jatkettaisiin nyt tällä samalla langalla, samanvärisellä langalla, niin nyt sitten tehtäisiin tähän vaan se 3 ketjusilmukkaa. Eli 1, 2 ja 3. Ja sitten 2 pylvästä. Mutta vaihdetaan nyt lanka, niin tehdään silleen, että tämä viimeinen piilosilmukka, mikä tässä oli, niin katkaistaan lanka ja vedetään tämä lanka suoraan täältä vaan näin silmukosta läpi. Noin. Eli tässä on se isoäidin 4 ensimmäinen kierros. Sitten vaihdetaan tämmöiseen valkoiseen lankaan. Ja tämä oli mun mielestä tosi helppo tapa jatkaa tätä 4, että laitetaan tämä lanka vaan täältä samasta kulmasta, mihin pääteltiin tämä edellinen lanka. Ja sieltä läpi. Ja tehdään tämän kulman alkupäähän tämmöinen yksinkertainen solmu. Näin. Yleensä käsitöissä ei hirveästi tehdä solmuja, mutta tähän se mun mielestä ihan hyvin sopii, koska se jää sitten tänne niiden pylväiden alle. Eli se ei jää mitenkään näkyville se solmu. Ja on helpompi nyt sitten lähteä tästä tekemään, kun tää lanka on täällä kiinni. Ainakin niin kuin aloittelevalle virkkaajalle niin varmasti helppo tapa. Ja sitten otetaan taas nämä langan päät täältä kyytiin tänne ja päätellään ne samalla tänne alle, kun jatketaan työtä. Ja nyt taas tehdään niin, että tehdään tähän se 3 ketjusilmukkaa korvaamaan se ensimmäisen pylvään. Ja vedetään lanka tuolta alta. Ja sitten tulee ensimmäinen, toinen, 3. Ja sitten tehdään vielä 2 pylvästä. Eli siinä me saadaan tavallaan ne 3 pylvästä. 1 ja 2. Nyt tässä on se ensimmäinen 3 pylvään ryhmä. Ja sitten tää on heti kulmassa, niin tehdään se 3 ketjusilmukkaa tänne kulmaan. 1, 2 ja 3. Ja sitten taas ne 3 pylvästä tänne samaan kulmaan. Välillä karkaa näköjään kuvakulmasta tämä mun tekeli. No sitten voi jättää nämä langat pois täältä takkaa kyydistä ja päätellä ne sitten myöhemmin sinne ja leikata pois. Mutta sitten kun ei ollakaan nyt kulmassa, vaan nyt tulee tämä alemman kerroksen pylväsrivi tähän meidän kohdalle, niin tehdään siihen kohti 1 ketjusilmukka näiden pylväsryhmien väliin. Eli ei tehdäkään 3, vaan näillä sivuilla tehdään vain 1. Noin. Ja sitten jatketaan tänne kulmaan 3 pylväällä. Sitten taas ollaan kulmassa niin 3 ketjusilmukkaa. Ja tuohon samaan
reikään taas 3 pylvästä. Ja sitten tällä sivulla niin tulee taas tämä alemman kerroksen pylväsrivi meitä vastaan, niin tehdään siihen 1 ketjusilmukka. 1. Ja sitten taas tänne kulmaan 3 pylvästä. Ja näin jatketaan tämä kerros loppuun, eli kulmaan 3 ketjusilmukkaa ja taas 3 pylvästä. Ja sivulle 1 ketjusilmukka ja taas jatketaan 3 pylväällä. Pylväitä tulee aina se 3 kerrallaan. Ainut mikä vaihtelee niin on tuo ketjusilmukoiden määrä niiden pylväsryhmien välillä. Eli kulmiin aina 3 ja sivuille 1. Näissäkin ohjeissa on eroa, että tehdäänkö 1 vai 2 ketjusilmukkaa sinne väliin, mutta mä oon kokenut tämän yhden ihan hyväksi. Ja sitten tulee viimeinen sivu tässä, tänne väliin 1 ketjusilmukka. Ja nyt ollaan niin kuin tämän kerroksen lopussa. Sitten ainut mikä on jäljellä, niin päätellään tämä, tai kiinnitetään tämä nyt tänne alkuun. Ja sillä 1 piilosilmukalla, eli koukku läpi ja vedetään lanka sitten kerralla täältä niin kuin kaikkien läpi näin. Ja sitten taas jatketaan niillä piilosilmukoilla tonne kulmaan asti, että saadaan langat pääteltyä samaan kulmaan. Ja sitten jos halutaan jatkaa samalla värillä, niin se pysyy se aloituskohta aina tässä samassa. Sitten jatkettaisiin taas seuraavaa kerrosta 3, että aloitetaan 3 ketjusilmukkaa, 2 pylvästä. Ja niin edelleen. Ja tämä jatkuu vaan tästä eteenpäin. Jokainen kierros tehdään samalla tavalla. Ja sitten voi halutessaan, niin kun on tehnyt sen kokoisen 4 kun haluaa, niin mun mielestä siitä reunasta tulee siistimpi, kun päättelee sen näin, että tekee viimeisellä kierroksella pelkästään pylväitä, että ei tee näitä reikiä ollenkaan. Niin tulee vähän tämmöinen niin kuin hallitumman näköinen, mutta se on ihan makukysymys, miten näitä tekee. Ja näissähän sitten mielikuvitus vaan on rajana, että mitä näistä isoäidin neljöistä voi tehdä. Että voi tehdä viltin, voi tehdä huivin, voi tehdä vaikka mekoon, jos jaksaa tehdä niin paljon neliöitä ja tyynyn tai mitä vaan. Voi tehdä monta pikkuneliötä tai sitten voi tehdä 1 tosi ison neliön vähän samalla tavalla kuin mitä mä olin siinä aikaisemmassa blogipostauksessa tehnyt se vauvan peitto, niin jatkaa vaan tätä neliötä ympäri. Siinäpä se. Toivottavasti auttaa jotakuta virkkauksen alkuun. Kiitos, moikka!